tänään 10. helmikuuta 2019 täällä Seinäjoella voisi sanoa, että ollaan tehty historiaa. Kansalaispuolue RP ja Suomen Kansa ensin RP on toteuttanut teknisen vaaliliiton. Pienten puolueiden olisi tehtävä kaikkien ennen vaaleja tekninen vaaliliitto. Muuten me ei voida koskaan suurten puolueiden mafialle mitään. Sen sanon Harjulle. Harju, muistakaa, punakone on hyytynyt jo vuosia sitten. Ja nämä vaaliliitot on teknisiä vaaliliittoja, jolloin molemmat puolueet tekevät omat kampanjansa. Ja sitä kautta, kun vaalit lasketaan kuitenkin yhteen, niin se mahdollistaa sen, että voimme saavuttaa enemmän kansanedustajapaikkoja.